Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin ja tällä videolla ollaan totuutta ja tehtävää. Ja niin kuin huomaatte, nyt tulee taas pitkästä aikaa Slays-video Laikun tallilla. Pilkku, totuus vaiko tehtävä? Ai, minä? Joo, just sä. No, tehtävä tietysti. Sun tehtävä on se, että sä karkaat täältä karsinasta ja juokset noille heinäpaaleille, mitkä on tuossa pesarin vieressä. Okei, herppanakki. Eikö tästä vähän potkastaa ja sit juostaa. Ja tässä välissä mä laitan tän oven kiinni. Pilkku! Siis miten sä tänne oot päässyt? Siis karkasiks sä tuot? Tuo ovikin on ihan kiinni. No, enpä tiedä. Mut hei, Amppu, totuus vai tehtävä? No, vaikka totuus. No, kuka on sun lempiponi? Nuppoko se leikkii aina munkaan tarhassa? Ai, eiks mä ollut? Et iskan kieltänyt, mä en saa tykkää susta. Äiti, totuus vai tehtävä? No, mä voisin ottaa vaikka sen totuuden. Kuka on sun lempiratsastaja? Emma. No, Elvis. Totuus vaiko tehtävä? Tehtävä. Sun pitää olla tosi kiltti ensi tunnin ratsastaja. Juu, ihan helppo homma. Hehe. Nuppu, totuus vaiko tehtävä? Vaikka tehtävä. Kun sähän oot nuppu yleensä tosi kiltti, kun sä tuut mun kanssa samalle tunnille, että sä oot tosi tuhma, esim. Et tiputat ratsasta. Elvis, ethän sä tollasta vois sanoa, tuohan on vaarallista. No kuules Emilia, mä oon tiputtanut todella monta ratsasta ja eikä niille kellekään ole sattunut yhtään mitään. Niin Elvis, et sä voi tollasta tehtävää sanoa, tuo on ihan hirveän paha tehtävä. Mähän on yksi tallin kilteimmistä poneista, miten mä tollasen voin tehdä? Mutta voin mä ainakin yrittää, en mä ehkä tiputa. Mutta Kinuski, totuus vaiko tehtävä? Totuus. No, tykkäätkö sä oikeasti niin paljon maastoilusta, mitä sä aina hehkutat? En mä oikeesti tykkää, kun mä vähän niinku pelkään maastossa kaikkea. Ai niin, kelloköhän mä menen tänään? Mä menen tänään Nupulle IS. Jes, sehän on tosi kiva. Elvis, mä menen sulla tänään IS. Eiks ookin kivaa? Joo, tosi kivaa. Kiva, että säkin oot samaa mieltä. Toivottavasti me menee tosi hyvin. Ei hitsi, mulla menee tänään Miisa. Mun inhokki ratsasta jo oikeesti. Se antaa niitä puhkeita aina niin paljon. Moikka kaikille! Toivottavasti teillä on tänään ollut kiva päivä. Noniin, nuppu liikkuu. Käyntiin. No niin, nuppu. Hyvä tyttö. Siis niin tylsää mennä vaan käyntiin. Ei mitään pysähyksiä, eikä mitään temppui, vaan käyntiä. No niin, sit voitte alkaa ottaa ravia. Ravia. Hyvä. Ja sitten ravi. Hyvä Elvis, tosi hienosti. Liikun nytte. Hyvä. Sitten voitais alkaa ottaa laukkaa.
Eli mennään ravi lähestymisellä ja sitten tuolta kulmasta laukkaa. Prrr. Hei, hei, ei, prrr. Nyt prrr-nuppu takas. Nonni, tuppas tänne näin. Tuo oli niin kärsimystä. Mä olisin halunnut niin kovasti heittää Miisan pois mun selästä, mutta ei, kun piti olla niin kiltti. Tuo oli ihan hirveetä kärsimystä. Mä en ois mitenkään halunnut tehdä noin Liljalle. No ei laikku, totuus vaiko tehtävä? No, vaikka tuo tehtävä. No laikku, kun sua mennään kohta taluttaa, niin karkaa sit kahvilaa. Okei, tuo on ihan helppo homma. No lähdetäänpäs laikku nyt kävelylle. Laikku, nyt mennään. Au! Tuota noin. Laikku, mitä sä oot mennyt tekemään? Mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada.